Morjesta, mä oon Tatu Kelebrimbori-Auhiainen, Kova Esportsin Loljengin toplaner. Mun lisäksi meidän joukkueessa pelaa Elmeri Euna Mahlamäki, Aleksi Mertsa Meriläinen, Rami Snurmi Nurmi, Ilmo Tiara Rapeli ja koutsina Tommi Tova Kettuna. Me ollaan joukkueen Topsaarin kanssa nyt pelattu yhdessä 3 vuotta Elmun ja Mertsan kanssa. Ja otettiin tuossa vuodenvaihteessa uusi potteni tähän mukaan, Suomen paras potti. Ja nyt meidän näyttää, että ollaan Suomen paras jengi. Oltiin juttu siis parin eri organisaation kanssa ja päädyttiin EJ:n kanssa valitsemaan Kova näistä kaikista. Ollaan kuultu pelkkää hyvää ja sitä se on ollutkin, tässä kaikki on sujunut hyvin ja ollaan erittäin tyytyväisiä. Ja on kyllä hyvä, että saatiin Suomeen tämmöinen telialiiga. Et ei ole mitään semmoisia kunnon liigaa ollut tähän asti ja vähän mainontaa ja näkyvyyttä. Ja kyllä hieno juttu, hyvä suunta lähtee tuosta vääntää joukkueiden kanssa. Ja meillä tavoitteena nyt olisi, että ei jäävitä yhtään peliä. Ei pitäisi yhdenkään tiimin olla niin vahva, että me ei pitäisi droppaa yhtä. Pidemmän aikavälin tavoitteena meidän joukkueella on tietysti nyt tämä Telian alta hoitaminen alkuun. Ja sitten lähdetään tappelemaan Telia Mastersiin muita Pohjoismaiden ykkösengejä vastaan. Ja toivottavasti siitä otetaan vielä potti kotiin ja mennään vähän ylemmäs siitä NLC:hen, niin se on sitten Pohjoismaiden ihan kerma. Ja siellä esimerkiksi sitten Enset ja Fanatikit pelaa, niin sinne seka. Eli me ollaan nyt täällä Jyväskylässä Jamkin Gamepitissä bootcampaamassa, kun on järjestänyt tämmöisen hienon tilaisuuden tänne näin. Ja pidetään täällä muutama päivä tiukkaa reeniä ja valmistaudutaan tuohon maanantai-ekaan Telialiiga-otteluun. Ja vastassa siinä on Nordic Dogs. Ja tavoitteena tietysti olisi se, että pistetään homma nopeasti pakettiin. Drafettiin sen mukaan. Ei mitään, viimanneksi pelas. Pelas tolleen. Se oli niin hyvä kehitys kaikki. Tätä puuta keisa on nähtänyt jotenkin. Missä on mielestä tätä puuta kutsuttavasti? Tää on laiva. Joo, lapatti näin. Tervä friitan näitä niitä probleemat. Tää oli tyli ihan sama kuin se orni silloin. Mut siis Karma tulee käyttää nyt tyhmästi manaa. Mut siis lähinnä tässä kohtaa no callihan on se, että sä TP-lit. Ja vihollon TP-animan take. Ai kyllä näitä halutaan sieltä spotti, mut mä olen siellä, kun me taatiin kovis käykkiä, me ollaan. Se on hyvä kun runnille, ettei ihan saa kannattaa tässä silloin. Se on semmonen kunnelle, niin kovin jälkeen. Se on. Joo, niin. Ehdottomasti. Tai sitten sitä ei voi kohdistaa. Joo, mitä päin on ollaan. Ei oikeesti. Se oli siinä. Kiitos oikein paljon. Ja oikein hyvää alkuviikkoa kaikille koko eSports-kansan seuraajille. Tervetuloa mukaan kautta historiain ensimmäiseen Telia eSports Series League of Legends -lähetykseen. Ja on ilo toivottaa teille tervetulleeksi etenkin pöydän ääreen. Mun nimeni on edelleenkin Tompa ja mä tuun olemaan teille seuraavat 2 kuukautta tämän lähetyksen isäntänä. Ja sitten taas, ettei tarvitsisi pelkästään mua kattella, niin täällä myöskin pöydän ääressä mulla järjen äänenä sekä myöskin hyvänä alan asiantuntijana toimii Karvis. Päivän 2 ekaa peli posalta ja 3. ollaan matkalla Kova vastaan Nordic Dogs. Onko meillä tähän jotain valmistautumissa ennen kuin me päästään taas haastattelujen kimppuun käsiksi? Kumpa siitä tässä kohtaa povaat nyt sitten ennakkosuosikiksi? Tai kyllä me varmaan tiedetään, mutta aloitan vielä läpi tänne nopeasti, että kumpi tulee olemaan tässä kohtaa se meidän odotettu. Se on siis Kova ehdoton ennakkosuosikki, piste. Siis varmaan kaikki turnauksen tiimit lähtee meitä uhkaan, mutta en tiedä onko kellään oikeasti rahkeita siihen. Meillä on vähän tendenssiä hävittää ensimmäinen peli näissä siis liigoissa ja näissä turnauksissa, mutta nyt on äijät niin tikissä, etteiköhän me laadata tämänkin.
Ai hei, tervetuloa takas. Tulkaa äkkiä nimittäin, istukaa nimensä alas, nimittäin viimeinen matsi alkaa aivan tuota pikaa. Kova vastaan Nordic Soccer's hiekkojen käynti. Tämmönen haastattelu. Orne on putissa tapella. Hetri kumpi saa eka? Alas ensin, Nurmi on se, joka palaa alas. Sinergy saa first planin botissa. Se oli yllättävä tappelu. En ois olettanut, että näin aikaisin lähdetään haastamaan botissa, mutta sieltä se vaan tapahtuu. Vaikka tämä tappo alusta se kumminkin meneekin vielä sinne Sinergin suuntaan, niin itse meissä ei tule näkymään oikeastaan millään muulla tavalla vielä toista edes kuin tuossa yhdessä nimittäin Refilafe Potionissa, koska siellä on kumminkin niin hyvä raha ja tullut taas sitten Rumilla vastasi farmista. Tää käännettiin jotenkin ihmeessä kovan edun. Se tajus, että molemmat jäsenet botista joutui vasemmalle. Kun Snurmi oli ainoa kovalta joutu vasen, että Euna menee suoraan Dragonille. Mm. Ja tästä otetaan ilmanen Dragoni siitä, että Nordic Dogs voitti bottitreidin. Primorolta, mutta muuten kyllä. Eli se ongelma siinä oli, että kun se baby oli menossa sen... Vähän kiusaava. Jääks se oikeesti kommittaa? Hetkinen nyt! Yks vastaa kakkonen! Ja Lempiri tekee hirveästi vaiko! Torni myöskin tekee kamaloin, kun Lotauni! Ja yhtäkkiä meillä... Lunatauni... Mitä? Welcome to... Se oli kyllä, oli niin järjettävä peli, mutta toivota... Miksi? Mitä teet? Ja Celebrimbo nappaa vielä lisää. Ottaa tuplat vaan pelkästään Doritoksin huonosta suorituksesta. Sinergykin menettää henkensä. Lunaflash jää siihen paikkaan, kun Rumi ottaa nyt Snurmi ottaa piki. Lisää kuvia taistella, Knokappe tuleta sisään ja vielä hyppy näköjään, kun myöskin ne hypätään tiedon toimesta. Seuraavana Sinergi, kaksi pikkiä vasta ei mitään. Pääsikö Niksi vielä karkku, Taunti taas kiinni, mutta että sitä tiedon jää yksi, kun alkaa näköjään. Onko se nyt Heraldi, mikä siellä alkaa kiinnostamaan? Ei, toi rahaero on kumminkin tosi massiivinen verrattuna mitä on tapahtunut ja nuo buffit ja muu taas ympärillä. Molemmat heraldit mennyt kovalle. Kaikki dragoit mennyt kovalle. Kaikki tornit, 4 tornia mennyt kovalle. Kuten Mertsa aikaisemmin sanoi, niin me tuhotaan pihut cleanillä peruspelillä. Tätä kertaa paljon vahinkoa samalla myöskin, kun Lunatan jäänyt taistelemaan keskikenttä Mertsan kanssa. Hypätä yli vaan, Euna haluaa tämän tapo. Niiksi nimittäin se on sitä kohtaa kuva pala purtavaksi, kun tuplat tulee nimittäin yhtällä yhtäkkiä kovan suuntaan. Kolmella myöskin DJs ja Tauntti kiinni. Snurmi kumminkin ottaa näkään ensimmäinen pikkinen kumminkin sitä pois tieltä taas. Tumpi, Boomerin tornit on tässä kohtaa viety Vex. Ollaan Nexusa kiinni. Ruvetaan läpyttelemään toisin suuntaan. Se kumminkin on tää Nordicsilla hyvin paikka tässä, mutta kun siellä vaan Euna räjäyttää Digeini yhdessä yhtällä Mertsan kanssa. Ei nauta, Sinergi koittaa tehdä, mutta kun se on Urmella on vaan niin iso vahinkoetu. Nexus ottaa vahinkoja, tässä on aloittaa vaan kiusaamaan. Ja näyttää siitä, kyllä se näkee ja Nexus kiveä jättää kokonaan rikki. Ja kova voittaa ihmisen ottelu kyllä näyttävin pisteen. Joo, joo, joo. Hei, whatever. Jaha. Näin taas. Joo, meillä oli tuossa Tiililiigan ensimmäinen ottelu Nordic Dogsia vastaan ja peli meni enemmän tai vähemmän just niin kuin ajateltiin kaiken muun paitsi draftin osalta, että ajateltiin, että ne kokeilisi jotain vähän erilaista ja ei niin normaaleja asioita, mutta ne pelasivat standardia ja siinä vaiheessa, kun tuo drafti loppui, me tiedettiin, että tuo on ihan meidän peli, että ei ne tuommoisella normaalilla pelaamisella pysty meitä voittamaan. Taisi olla ensimmäinen kerta, kun voitetaan nykyisellä rosterilla minkään liigan tai tämmöisen vähän tärkeimmän turnauksen ensimmäinen peli. Aika näin se me noin tiputetaan pallo tosi ihan ekassa ja sit ruvetaan rullaa vasta, mutta me nyt ollut tässä bootcampi alla, ollaan reenattu aika aktiivisesti ja bootcampilla voitettu aika koviakin jengiä noissa harjoituksissa. Kyllä me oltiin tosi itseluottavaisia, voitetaan tää ekakin tästä näin. Saatiin kyllä tosi hyvän paikkaa tää bootcampi tässä, kun on ollut vähän taukoa, meillä on ollut pääsykokeita ja kaiken maailman menoja joukkueilla ei ole keretty reenaa ihan hirveästi tässä viimeisten viikkojen aikana, niin nyt saatiin jengi kasaan tänne näin ja hyvät tilat, hyvät treenit, hyvät vastustajat. Kyllä me tiedettiin, että kun me tehdään töitä täällä näin, niin me viedään tuo eka peli tosta. Saatiin hyvä pohja tälle työlle, mitä me ruvetaan tästä tekemään ja ruvetaan rakentamaan tästä äijien kanssa ja viedään potti kokonaan himaan. Sitten mennään pelaamaan vielä kovempia tuonne Pohjoismaiden liigaan seuraavaksi.